tilanne. Sari Kärki Lukko ja jättänyt tänään paljon jossiteltavaa peliä, niin mitä tässä pelissä tapahtui? No kyllä kaiken kaikkiaan aika sanattomaksi vetää tämän päivän peli ja ylipäätään koko tilanne, missä mennään tällä hetkellä Mikkelissä. Ja ei löydy oikein nyt sanoja tähän hetkeen. Aika pitkän palaverin piditte tuossa joukkojen kanssa pelin jälkeen, niin mitä siellä kävitte läpi? No pidettiin oikeastaan pelaajien kanssa pitkähkö sessio ylipäätänsä elämässä tässä tilanteesta, minkälaista on olla ammattilaisurheilija, mitä siihen mahdollisesti vaaditaan ja mitä loppukaudelta odotetaan. Ja mentiin ihmisyyteen, mikä tämä hetki on ja mitä se kellekin merkkaa. Ja sitten puhuttiin ripaus tulevasta, että mitä kukin haluaa tulevalta elämältään. Ja tämä tilanne voi vaikuttaa aika merkittävästikin monen tulevaisuuteen. Ja tullaan taas huomenna töihin. Oliko se sen lopputulos? Lopputulos pysyy joukkueen sisäisenä juttuna, mitä siellä nyt sitten klousattiin palaverissa, mutta eihän siihen mitään oikoteita tai taikureita ole. Huomenna aamuna tullaan aamulla ohjelman mukaan hallille ja pistetään työhaalit niskaan ja ruvetaan takoon hommia. Ei tämä tästä muutu sen paremmaksi, jos ei kaikki vala uskoa siihen työntekoon ja löydä sitä ylpeyttä ja kasvata vähän rintakarvaa tuohon hommaan. Esimerkiksi tänään peli meni ihan täysin siihen, että sarjakärki tuli vastaan ja pyydettiin anteeksi koko peli meidän olemassaoloa, ja se on niinku hävettävää. Ja siihen mitään selityksiä kyllä löydy. Sen pitää tulla jokaista itsestään ja niitä asioita tuossa vähän vatvattu. Tappio putki on nyt 12 ottelun mittainen, niin miten tuota tilannetta on käsitelty joukkueen sisällä muuten? No paljonhan tässä on sanoilla käsitelty, nyt on tekoja aika, ei mulla oikein muuta sanottua siihen. Fanien keskuudessa on noussut vähän huoli, että onko joukkoja luovuttanut tämän kauden suhteen, niin mikä on teidän vastaus? No niin kuin äsken aiemmin sanoin, niin puhutaan paljon ammattilaisurheilijana tulevaisuudesta myös, ei pelkästään nykyhetkestä, pakko on mennä jo osittain tulevankin yksilöiden kohdalla, että puhutaan ihan puhtaasti työpaikoista ja semmoista asioista, mitkä vaikuttaa sitten elämään jatkossa. Ja kyllä minä uskon, että tällä hetkellä jokainen tuntee piston sydämessään, jos ei ole pystynyt antaa kaikkeensa tälle seuralle ja tälle yhteisölle. Ja tässä nyt on 5 viikkoa aikaa kääntää tämä loppu sellaisesti, että löydetään semmoinen keino ulos tästä kaudesta. Jokainen pystyy katsoa tuossa kopiovella viimeisen kerran silmiin toisiamme ja todeta, että enempää meistä ei ollut. Tällä hetkellä se ei ole sitä. Onko teillä jotain viestejä, mitä te haluaisitte kertoa juuri yhteisölle? No en voi omasta puolestani voin sanoa, että kaikki hommat ja kivet yritetään kääntää, että tämä kurssi saadaan kääntymään. Kukaan ei tykkää olla tässä tilanteessa, se on aivan selvä. Ymmärrän täysin myös faneja, että heillä on oikeus mielipiteisiinsä ja totta kai kaikki haluaa voittaa. Se ei ole tällä hetkellä helppo tie, missä ollaan, mikä ollaan valittu, mutta aina tämä elämä ei ole helppo.